Mikä on se kipinä, joka saa vuosi toisensa perään pakkaamaan rinkan ja suuntaamaan pohjoisen tutkimattomille erämaavesille? Ehkä se on se yllätyksellisyys. Suunnitelmia ja toiveita on, ja ehkä joitain tavoitteitakin, mutta erämaa jättää aina ison tilan myös yllätykselle. Usein reissu on lopulta enemmän kuin mitä olisi etukäteen osannut mielessään visioida tai käsikirjoittaa. Niin myös tällä kertaa. Fisketuuri alkaa nyt. 2015, 25, kaloja 5. Tuttu porukka, tuttu meininki, mutta tutusti uusi kohde ja tällä kertaa myös vähän uudet kulkupelit, eli ollaan pyörillä liikkeellä. Ainakin toistaiseksi vielä kamppeet pysynyt ehjänä. On, mutta ei ole ihan tuttu porukka. On meillä semmonen jokerikortti tullut matkaan. Yksi köyhän miehen Teppo. Ei vaan Juhon pikkuveli Topi vahvistaa tällä kertaa reissua. Teppo ei päässyt mukaan, mutta silti hyvä 6 hengen sakki tässä lähdössä matkaan ja suunta on tutusti tuntematon. Ollaan ensimmäisen tunturin huipulla käytännössä, matala tunturi. Sen verran, että hiki on kerännyt tulla. Yes! Ja kärry! Ja silloin liikkuu No, täällä on perheelliset harjoitellut kotopuolessa tätä lasten kuskaamista pyörillä, niin nyt ollaan sitten valmiita. Lapset on vaihtunut reppuihin ja täällä mennään tunturissa. Hyvä kyyti, mukavaa hommaa. Eikö tarvitse kanotteja kannistella? Tiedätkö mitä mä laskeskelin tossa kun oltiin? Tää on 10. videoitava fisketurreissu. Eli jonkun sortin juhlareissu, tai itse asiassa tälle kanavalle videoitu. Jotain juhlaa aina pitää. Kaatu! Janots. Nyt on mitään isompaa vaihetta tätä se. Tää on tosiaan 10. tälle kanavalle kuvattu reissu. Videoita on enemmän, koska monista reissuista on tupla jakso. Ja lisäksi on paljon muita vaelluksia, mutta meillä on tää yhteinen vuosittainen päävaellus, joka nimetään fisketuuriksi. Niin vain nää on fisketuuria. Jos oot kattonut ihan ensimmäisestä fisketuurista asti, oot seurannut kanavaa, niin laita vaikka joku juttu kommentti. On hauska nähdä, että kuinka moni on ollut ihan alusta asti mukana. Suunnistushan on ihan semmoista niinku reitin valintaa. Joillakin on lyhyempi reitti. Joillakin on pidempi reitti, mutta määränpä on sama. Noniin. Ei se loppakaan mitään. Mutta me jatkamaan eteenpäin. Maistuuko matkanteko? On raskastakin. Kai se on myönnettävä. Se on silloin, jos Juho sanoo, että on raskasta, niin silloin sen täytyy olla raskasta. Ei tää ylämäen homma niin kevyttää kuin alamäki. No, kohta taas huipulla tuulee. Onko välivesi? Onko raikasta?
Pikkusen. Miten Mikaelille maistuu kärryn vetäminen? Kyllä se. Tää aurinkolaseille ei ole. Ei kiire. Joo, ei se parane kiirehtiä sen kanssa. Hyvin sä oot jaksanut kyllä, ei se välillä kaikkein helpoimmalta näytä. Ai niin, mulla on ollut boksereita ollenkaan. Tulikohan mukaan sitten reissu? Huhhuh. Päivä 2. Loppu liussaan ja laskeudutaan tuonne jonnekin leiripaikalle ja hyvä päivä ollut. Kerta kaikkiaan. Kärry vielä ehjänä perässä. Kärry on ilmeisesti ehjänä. Eikö tuo ole just tänne tunturiin suunnitellun näköinen? Jaha, nyt alkaa vahvasti näyttää siltä, että saa laittaa freelääken eli vaphaan päälle ja lasettaa tuohon järvenrantaan alkaa miettimään telttapaikkaa ja virittämään jonkinlaista viehettä tuonne narun päähän ja ruveta onkin homma. Mukava tulla pyörällä, mutta on se mukava joskus olla perilläkin. Joo, mulla ainakin oli silleen, että reidet olisi vielä kestänyt, mutta takapuoli alkoi sanoa, että nyt voisi hiljalleen nousta pyörän sellaista. Pitää ottaa manki ensi kerralla. Siinä on vähän leveämpi se satuutu. Nyt on kesä, nyt on ihana. Tässä ottaa joku haavikin. Millä lähdetään, Mika? Mä luulen, että mua kiinnosti vähän tää. Täällä on tämmönen 10-grammanen möyräsiltä, tämmönen violetti, hopea ja musta. Meillä on semmoinen spesialiteetti tällä retkellä, että me saatiin jotain täysin uutuusvieheitä, jotka tällä hetkellä, kun me tätä reissua tehdään, niin ei ole vielä julkaistu, mutta silloin kun tämä video julkaistaan, niin silloin ne on jo myynnissä muillekin. Mukava päästä kokeilemaan täysin uutta. Joo, tää näyttää tosi hyvältä. En ole ihan varma, oliko toi niitä uusia, mutta muistelisin, että oli. On tää, ainakin mulle uusi. Sitten se on uusi kyllä muille. Kyllä. Kokeillaan. No niin, ensimmäinen heitto. Uudella järvellä on kaikki valmiina. Kaikki valmiina. Lataa! Tulta! Ärsyttävä pitkelle muilla lehti. ei jotenkin yllätä, että Samuelin. Ensi kyllä hyvin. Tässä kun olisi käynyt 10 minuuttia aikaisemmin heittämässä, niin olisi saattanut ainakin 3 semmoista plus 70 kilosta tärppiä tulla. En tiedä, olisiko kaverit arvostanut kuinka paljon. On olemassa semmosia kalamiehiä, että ne oikein hiipii rannalle ja ne pistää ongen sinne ja sitten hiipii takas pois ja odottaa, että nyt se onki siellä sihahti ja tärähti. Niin meillä on semmonen taktiikka, että me eka menemään 75 kilosta ukkoa sen kylpemään, sitten luullaan, että ne kalat sieltä tullut. Se olipa vaan mukava käydä ui. Oli hyvä uiskire. Onko tullut mitä? Ei oo. Aika tiukassa taitaa olla meidän päivälliskala. Joo, nyt saa vähän tehdä töitä. Tuo on vähän kirkas kelikin meillä. Tää vinkee, kun tuolla tosiaan helteestä huolimatta, niin vastarannalla näkyy pienet lumilaikut. Aika pitkä aika, että eka tärppi tulee näin niinku pisketuureille. Joo, se on totta. Me ollaan totuttu aika hyvää. Hauki. Mä katsoin, että iso taimen. En tiedä, pitäisikö sekin ottaa ruuaksi, kun meillä ei ole nyt ruokaa. Se varmaan ottaa tosta kiinni. Sieltä. Jännän karuissa paikoissa noin hauetkin viihtyy. Mut meidän reissujen kokemus on se, että silloin kun paikalla on haukia, niin silloin voi olla myös isoja taimenia.
Tämmönen oli nyt tän reissun ensimmäinen kala itselle. Ehkä ensimmäinen kala kelle vaan, en ole ihan varma onko muut tuolla onnistunut saamaan. Otettiin nyt hauki tällä kertaa ruuaksi. Näytti vähän huonolta tää meidän päivälliskalan saaminen. Kyllä me ollaan tuosta kiitollisia, se on ruokaa. Se on ruoka. Ei ollut ainakaan backrad-pojilla, kun ne meni tosta ohi vielä. Ei ollut. Kuopiosta asti tulee tänne haukia pyytämään. Kyllä mä ajattelin, että kelpaa nyt. Kelepaa. Jaa, räftipojat saapuu. Joo, tuli käytyä. Ei vissiin kalaa kuitenkaan. On siellä kaloja. Edelleenkin. No, Mika voisi sanoa sitten heppu piisaa, niin lähdetään tästä. Jatka vai? oho, Olisiko siinä? No siinä. taimen. Taimen. Oho. Joo. Kävikö kiinni vai näittekö vaan? Kävi Kävi kiinni. Varmaan pari Oli 2 minuuttia kiinni ja me siinä huudettiin ja naurettiin teille ja kalaa kiinni. Ja siinä se pyöri sitten räftin alla ja vieressä ja muli. kotiplusi. Ja rannikolla tulee keskellä kuitenkin. Oli komea kala ja on mitä kaloja täällä. On. Oliks tuohon Eskoon katsottu? Se oli se musta esko Okei. toinen. Se missä on vähän sitä glitteriä niin kuin auringossa. Joo, meillä oli oikeastaan ihan semmonen usko, että tämä kala me saadaan, mutta ei. Sitten se vaappu vaan nousi sieltä yksi ja nyt punalihasta löytyy vaan auringossa meidän iholta toistaiseksi. Ai että, mutta siisti tietää, että täällä on tommosia kaloja. Niin. Ollaan ihan niinku paikoilla, vaikka sinänsä on tuntunut hankalalta. Ensin me naurettiin niin innosta ja sitten me naurettiin pettymyksestä. Kyllä me oltiin väliin sitten sen jälkeen vähän hiljaakin. Tuliko uistattomalla vai? Joo. Oli mahtava. Onko liian aikaista nimetä tää ison taimenen järveksi? Ei oo. Joo, harvemmin, mutta isompi. Maistuuko risotto siellä leirissä? Oikein hyvin. Meni jo. Teillähän tosiaan tiedoksi, että tommonen melkein saatu taimen, niin sehän ei pannulla maistu millekään. Muuta kuin kanalle. Hyvin vahvalle kanalle. Hämmentävän samalle kuin kana. Meillä on sama homma täällä. Mitä, pikku kisaa vai? No joo. Ei me nyt kissaa, mutta tehdään semmonen yllätysreissu, kun meitä on kuitenkin paljon ja lähdetään niin 2 eri paikkaan. Niin sitten on aina semmonen kiva, kun lähtee tuonne, niin miettiä, että onkohan toiset saanut isomman vai pienemmän vai yhtä hyvin vai yhtä huonosti kuin me. Niin semmonen Leikkimielinen kilpailu. Oliko niin, että Mikaelkin jää tänne? Joo, mä jään nyt tänne. Okei, eli Telttaryhmien Totta. taisto. meidän teltta näkyy tuolla aivan pienenä valkoisena pisteenä. Aika pitkälle kerettiin tulla iltareissulle. On täällä etekkä. Jos tähän asti ollaan säästetty aika hyvin tämmöiseltä oikein kunnon ötökkäinvaasiolta, niin nyt on vähän kaikkea kimpussa. 15 metriä pitää. Saadaanko me täältä vielä kala vai tuliko tästä 2 kilometrin harharetki? Tutkimusretkikö tarkoitit? Tutkimusretki. Niin, Se on itse asiassa tärkeä ero. on. Lähdetään kohta tonne ylös vähän tuulisemmille kävelemään ja palataan tonne Leirijärvelle. Ei näyttänyt parhaimpaansa tämä ekskursio, mutta aina näitä on mukava käydä kokeilemassa.
Tultiin tähän ja katsottiin, että joku seuraa Topin ungenia ja ajateltiin, että hauki soi ja nykästiin pois, mutta se olikin iso ahven. Antaisiko vielä uuden mahdollisuuden? Antaa. Tärää kiinni, tärää. Onko? Yes. Ei, tää kelpaa. Ei pääs. Ui, onpa muuten iso. Siinä on 2. Kyllä. Jes, nyt pidä kiinni. Hyvä, nyt sulla on oikein vapaa-ainakin tähän. Mä aletaan opata veteen. Joo, laita. Tää on valtava hieno ahven. Mä voin haavia sen. 2 tulee, toinen tulee perässä eikä säikö yhtään saman kokoinen. Se vaan seurailee. Ei kerkeä. Uita. Tästä on niin vähän kiinni. Yes. Joo, justiin, se alkoi kala tarttumaan. Ja otetaan toinen vielä siitä. Vitsi miten komea. Joku muu kuin minä ainakin. Juha yrittää napata vielä sen toisen ahven. Oli se siinä ainakin just äsken. Olikin vähän säpinää palomatkalla. Onneksi Topi ei heittää. Se tuli tosiaan tänne. Täältä tulee nyt. Tästä kohtaa mä en näe, että tuleeko perässä jotain. Minä perässä. Ota. Siellä se on. Ui. Kokeiltiin, että ottaisiko vielä popperi. Siihen se iski. Aivan vierestä. Ei ollut kyllä arka. Aika samasta muotista on nää. Sieltä hienot ruokakalat. Komeata touhua. On! Näitäkin tänne tultiin hakemaan. Kyllä, me vähän toivottiin, että jos saataisiin iso taimen ja löydettäisiin isoja ahvenia, niin nyt on molemmista ainakin havailla. Vielä yksi. Komeita möllyköitä. On. En tiedä, ne on aika saman kokoista nämäkin. Saako mitään? On toisaan. Sitten mittaa kaloille. Aika samasta muotista on kaikki, niin melkein riittää tää yhden mittaa. Kyllä se pikkusen jää ehkä tosta. Eikö mene 40? Missä tässä on 0? Eikö tuossa on 0? Hyvä aika. 40. Oi, 41. Ei oo valehtelu. Tuokin varmaan 40 menee. Mitä se olla? 750 grammaa. Ei se kuitenkaan sen isompi. Ei. Joskus kannattaa heittää se paikka, mikä näytti huonolta, kun mentiin toiseen suuntaan. Tuommoiset palkinnot ja vielä pari lisää tuli siihen. Nostakaapa siihen teidän niin kuin vähän leukojen alle, niin näkyy naamat, iloiset naamat samassa kuvassa. Siitä onkin pitkä aika, kun fisketuurilla on viimeksi ahven paistunut pannulla. Aika hyvän näköistä filettä, vaikka itse fileoikin. Minkälainen pläneeri meillä on Samuel tänään? Oi, on kuma. Syömään ahvenen ja vähemmän reissuun. Päivän reissulle ja 10 kilsaa juomista eli kartasta ja käydään tutkimassa vähän järviä ja palataan sitten illalla takas leiriin. Joo, tää meidän leirijärvi, joka ristittiin Isonjärvenen, Ison taimenen järveksi, niin vaikuttaa olevan Ison taimenen järvi, mutta ei helpoin. Ja kun meillä on tämmönen vähän perheenisien unirytmi, niin hirveän myöhään ei kukaan virveliä tuolla heittele. Niin voi olla, että paras Ison taimenen tavoittamisaika jää käyttämättä, mutta me nautiskellaan mieluummin hyvä tunne. No tänään me sellainen saadaan. Eikö näin? Kyllä. Samuelhan tosin ei toivo isoa taimenta, vaan sellaista sopivaa, joka mahtuu pannulle. Kyllä, nimenomaan. Se on parasta. Hirveän vaikea paistaa semmonen iso taimenko
Pitää laittaa puoliksi ja sitten se on niin paksu, niin semmoset sopivat, semmoset 500 rammaset on hyvin. On pakko Mikael kysyä, että millä sä peset hampaat? No comments. Done. Karri. Ja? Tarkoititko vuoden? Mitä me sanoit? Oilin. Joo, pohjatuota. Oilinen kaakko. Mikael, mikä suunta? Uusi järvi, tai ensimmäinen niistä. Topi saa uutena jäsenenä heittää esiheiton. Vittu kohta kiinni. Oi, se on siinä, hauki. Auki se on. Ei oo kiinni. Ihan hyvä. Oli niin iso mulaus, että ei voi olla ahven. Se kyllä. vetää popperehan hoviksi. Sitten se ei ollut hauki. Hauki on siis kyllä. Se oli kyllä varmasti iso ahven. Ahve. Onko iso? Ihan törkeä. Mikaelin reissun ensimmäinen kala, jos ei sitä yhteistaimenta lasketa. Se ei ollutkaan hauki, Ei ollutkaan hauki. vaan se on iso ahven. Mulla oli tämä lajin tunnistus vavankärren perusteella meni väärin. Se oli kyllä hieno asia. Kattokaa mikä kuitenkin suhteellisen potra ahve. Joi, meneekö kilo rikki? Meneekö kilo rikki? Onko siinä se kiloinen, mitä lähdettiin hakemaan? Come on. Ei se huono, jos tolla aloittaa. Nyt on kilo rikki. Nyt on muuten reilu. Siellä on 1,5 kilon kala. Mikä aapo? Komea mötikkä, hä? Se on meidän fiskiturihistorian isoin ahven. Ja isoin, minkä itse on varmaan nähnytkään. Ainakin lähellä. Tämmöstä haukea. Ahventa voi jo haueksi vähän luullakin. Ai että mä iloitsen, että mä olin vielä vieressä, että sain video. Ei se tietysti tota isompi tarvii ollakaan edes. Ensimmäinen kala on tota luokkaa. Ei kyllä. On siinä. On siinä raitapaidalla koko. Upea kala. Voi valta. Noita, tällaistakin lähdettiin hakemaan sen taimenen lisäksi. Kyllä. Taimenet on karttanut, mutta ahvenet on löytynyt. Mikä tää oli tää vie? Musta vähän. Musta mötyy. Kannatti jäädä pysähtyä heittämään. Sitten kalalle mitta. Meneekö kilon yli? Menee varmasti, mutta menee. Kilo 130. Onneksi olkoon. Oi. Noniin. Se on fiskiturihistorian ensimmäinen kilokala. Kilo ahven siis. Kilo 130. Ja mitta kiinnostaa myös, pituusmitta. Mihin asti venyy pyrstönpää? 43,5 sanoisin. 4,3. 4,3. Pulskassa kunnossa, jämäkässä. Pitäisikö meikäläisikin heittää? Anna mennä kuule. Joo, tosiaan vaikka kala sätkii, se on kyllä hyvin lopetettu, se on jotain. Tossa oli lopetusväline ja kymmenkunta iskua, niin jos ei sillä tokene, niin ei millään. Ahven reissulla ollaan, pojat. Eikö siinä ollut toista?
toista samanmoista. Oli vähän fluorot hauista ja kivistä kulunutta, niin pistettiin vaihtoon. Joo, ei muuta kuin uutta sufiksia siiman päähän ja Meillä on nyt 0,4 fluorokarbonia tapsina. Kun on haukivesiä, niin suojaa pikkasen paremmin. Ehkä pelkiltä kiviltä ja muilta niin riittäisi pikkasen ohuempikin. Tuolla nyt on ainakin tuntunut selviä. Mikä lähti? musta möörä. Alkoi kalaa tarttua. Eka fisketun reissu, kun mulla ei ole kahluukamoja mukana, mutta onneksi vesi on sen verran lämmintä, että selviää näinkin. Tein myös semmoisen vahingossa semmoisen peliratkaisun, että jäi perhohommat kokonaan pois, koska tuon perhovaavan kärkiosa oli tippunut matkalla jonnekin. Tää on nyt ihan puhdas virppareissu omalta osalta. Kaffen! No jos se ahven on, niin ei toi pieni oo. Näit sä? Näin, kyllä se pääsi tuohon lähelle. Mitä vitsi? Ja alkoiko ahven tarttumaan? Joo. Täällä on varovainen nyt, ettei tule samaa Pääsetkö tänne päin sen verran, että mä en kasta bokseri? Harri on täällä vähän niinku ahvenen kanssa lenkillä. Ahven liekas. Kyllä joku sanoi, että pitää niitä aina ulkoiluttaa väliin, niin ulkoilutan mä myös sitten. Ei tämä. Jätkä sanoi, että ei tämä mikään iso ole. On tämä nyt aika hyvä. Onko se Karri silleen, että jos ei kilometri rikki, niin ei ole iso? Kato mitä märkejä tähän. On ne kyllä aivan kaloja. Kauhnia. Mitä vitsiä sanoit, että se ei ole iso? Ei ollut iso, mutta tämmönen tuli. Paksupäisiä kaloja on täällä, kun vaikka kuinka nuijii, niin silti vielä sätkii. Mutta Karri, se tässä kun mentiin ohi käveltiin, niin Karri sanoi, että tuossa on tommonen kivi, niin pitäisikö heittää? Olisiko ahven paikka? Olihan se. Pari tämmöstä mötikkää nyt tullut ja eiköhän se opatusta vielä yhden. Sitten uima. Sitten uima. Se on tällä seudulla aivan perusaapa. Ja siellä myhäillään. Mä en tuu pois täältä enää. Kauhea. Kauhea. Me haluan kyllä ottaa kuva. Kullakin vie tuota tätä. Meinaatko Karri, että toi pannu riittää meidän kalakeitolle? Ei kun opa ensin perusasiat kuntoon. Ensin keitetään kahvi, sitten syödään. Niin tässä tämä viskeraalirasva. Tämä kertoo sen, että Joo, ei ravintotilanne hyvä. Niin tuo. Niin ja se suolistorasva, mikä tälläkin kalalla oli, tällä kilosata, niin se oli aivan se elimistö täynnä semmoista valkoista, kiinteätä pintarasvaa. Sillä on ilmeisesti evästä täällä. Hyvä eväs. Se syö haukia nämä. Ei se ole huono tämmönen ahvenreissukaan. Kyllä nyt on vatta niin kylläinen, että tähän on vaikea tähän tilanteeseen olla niin epätyytyväinen. Mutta mietit tuommoinen kilon ahven pirkkireestä, niin tulisiko se edes 4 tunnin reestä? Mitkä on tärkeimmät mukaan otettavat vaellukselle pohjoisen erämaahan? Tekis mieli vastata, että kalastusvälineet ja sopivan seikkailuhenkinen vaellusporukka. No retkiseura kelpaa aina, mutta varustepuolella kannattaa oikeasti ehkä kuitenkin keskittyä ekana muihin kuin kalavermeisiin. Yksi vaeltajan tärkeimmistä varusteista on hyvin istuvat vaellushousut ja kengät. Kalastusvaelluksella tulee rymyttää välillä aikamoisissa ryteiköissä ja silloin varustevalinnat tulee olla sen mukaiset. Tiheäkuituinen G1000-materiaali on kulutuskestävää ja vettä hylkivää ja sopii hyvin vaelluskäyttöön. Laadukas kuoritakki pitää sateen ja kosteuden ulkopuolella ja on pitkäikäinen reissukaveri. Vaellukselle kannattaa valita kevyt ja hengittävä kuoritakki, joka kestää myös vähän kulutusta.
Kevyet kuorihousut pakkautuu pieneen tilaan ja on nopea vetäistä tarvittaessa päälle, jos vaikka sade yllättää. Vaatteet ja muut tärkeät kamppeet, kuten makuupussi, makuualusta ja teltta, tulee pakata vesitiiviisiin kuivapusseihin. Näitä muuten kannattaa hankkia eri koissa ja myös eri väreissä, nimittäin silloin on helpompi löytää joku tietty kampe rinkasta. Rinkan tulee olla riittävän koukas ja jämäkkä, koska kalastusvaeltajalla on usein paljon kampetta. Mulla, samoin kuin meidän muullakin vaellusporukalla, on ollut käytössä jo ensimmäisestä Lapin vaelluksesta asti tää partioitasta hankittu Fjällrävenin kaikarinkka. Tää mun kaika on nähnytkin jo sen verran pohjoisen erämaita, että sitä uskaltaa suositella. Kaikastahan on tullut muuten parikin paranneltua versiota tän mun mallin jälkeen. Siinä alkaakin olla sitten ne kaikkein tärkeimmät kamppeet, eikä unohdeta niitä kalavermeitäkään. Nämä vaellusvarusteet, samoin kuin kaikki muukin, mitä vaellukselle tarvii, löytyy Partioitan valikoimasta. Suosittelen vaellusvarusteita ostaessa hyödyntämään Partioitan osaavaa henkilökuntaa. Itsekin etenkin vaellusharrastuksen alkuvaiheessa pyörin usein Partioitassa varusteita hypistelemässä ja vinkkejä kyselemässä. Varusteita ja vaatteita kannattaa aina muutenkin testata paikan päällä ennen ostopäätöstä, ja siinä henkilökunta on isona apuna. Poimi vinkit videon kuvauksesta ja laita kommenttia, jos tulee varusteista jotain kysymyksiä. Taimen tuntui olevan tosi tiukassa, eikä lähijärvien kiertely muuttanut tilannetta. Sen sijaan jännitystä vavan varressa tarjosi tieto mahdollisuudesta kookkaisiin ahveniin. Pidettiin lounasbreikkejä ja Mikael heitteli uistinta vähän matkan päässä aika mitään sanomattomassa tasapohjaisessa paikassa. Hetken päästä siiman päähän tarrasi parempi kala, jota Mikael epäili aluksi haueksi, eikä jaksettu sen kummemmin reagoida. Haavimieheen tuli kuitenkin vauhtia, kun kala näyttäytyi pinnassa. Iso ahvenhan se oli nimittäin tälläkin kertaa ja jo toinen kilokala Mikaelille saman päivän aikana. Harvoin sitä tulee myöskään kuvattua dronella suurahvenen väsytystä pohjoisen erämaassa. No niin, katsotaanpa paljon naapolla on painoa. 1,38. Helppohan se. Haavin kanssa. Pitääkö siitä haavin paino? Otetaan sitten. Jos ei kerrota kellekään. 1,38. Ja vettä kato laittu täyteen. Meillä oli kuivatettu kala. Läheksiä. Oi. On kyllä iso. Oikein kyllä. Nätisti lähti. Kyllä sen nostaa. Onko iso nälkä? No kyllä tässä on ihan kunnon nälkä. Ammummeko lisää riisi tuohon kylkeen vielä? Samuel, Syötyä tulee. mikä lakki sulla on? No mikä lakki mulla on? VJ:n salaista tuotantoa. Jos liityt extra supertilaajaksi, niin kaikki saa tästä. Ota sivuprofiili vielä. On tyylikäs. Tässä on hyvät korvaläpät. Voi myös olla näin luppakorvamallia ja pystykorvamallia. Puoliluppakorvamallia. Hyvät läpät, vähän niinku miehellä. Näinkö? Laitamme vain. Duppelriis. Risotto puppels. Ammummako sinne? Tästä tulee kyllä kohta puuroa meidän. Hyvä keittotuli koostuu pienistä puista ja siinä on terävä liekki. Öitä. Nyt otetaan vaan sinne. Auki. Otetaan taimen. Nyt seuraavaksi punalihasen vuoro. Topi ja Samuel lähti nukkumaan ja Karri ja Mikael lähti raftilla. Me lähdetään rannalle. On tässä jännitystä, että milloin se nasahtaa. Joo, vähän semmonen kun on hiljenevä järvi ja meillä on nyt tietoa, että tässä niitä isoja taimenia
kuitenkin mulii, niin vähän semmonen olo, että jossain kohtaa se voi vaan yhtäkkiä nasauttaa. Jaksaa vaan heitellä. Komea ilta, mutta palkitaanko se vielä punalihasen muodossa, niin se jää nähtäväksi. Ja räftipojat näkyy tuolla pienenä pisteenä. Sitähän ei tiedä, jos niillä on vaikka jo kala siellä. Ei ole kuuleman mukaan 2 hengen räfti, mutta me olemme vähän testannut, niin kyllä tässä menee vaan. Joo, ei tämä mene vielä. Ei ole läheltä pihti tilannettaan vielä. Paitsi yksi läheltä piti oli. Se on tässä vähän hampaankolossa on vielä se taimenen koko nyt on vielä varmistamaton, mutta sitä vähän niinku täällä metkästellään. Menetettiin eilen iso kalo tuossa lauta vieressä ja nyt sitten... Oliko se eilen? Taisi olla. Joo. Toissa iltana. Mitä näitä päiviä nyt? Mitä niin nyt tässä ollaan yrittämässä uudelleen. Kohta 11 illalla kello ja kesäyö tumpirissa. Ja vaaput väpäjää. Team Eskot tekee hommia. Ollaan jonkin ajan päästä Kottimontossa. Karri se meinasi, että 11 aikana pärää. Ja kondolipojat. Viekää minut sinne, missä taimen on. Voiko tosta päätellä, että teillä ei vielä oo taimenta? Voiko tosta päätellä, että teillä ei vielä oo taimenta? Ei ole vielä taimenta. Laustarannalla oli älytön pintominen, näkyy tänne asti. Oliko? Jaha, Tuolla se- meniskään. Mutta ei kellokaan ole vielä 11, se on 11 maissa, kun se alkaa napsimaan. Niin. Paljon? Menkää tuonne oikein. Joo, mennään. Onko Topi mennyt nukkumaan? On ja Samuel. Mäkin lähden tästä nyt. Joo, pitää ruveta pikkuhiljaa jarria virittämään kohillensa, että tärppi on optimaalinen. 1, 2, 3 ja... Mitä vitsiä ne sai millä tärppäs siitä, mistä me... Onko hyvä? Nyt pitää ottaa maltilla. Minkälainen homma? Tämä on uusinta ottelu eilisestä Team Esko eli Team Karri ja Mikael vastaan. Toistaiseksi tuntematon kalalaji, mutta jäämme katsomaan, että minkälainen homma. Siellä se on junttaantunut nyt vähän, että Onko se kala? oli se kala kyllä sillä sätki. Tutkimaan tämä homma. Ei tämä aivan mikään 100 gramman ahventa, se on ihan 100 varmaan, mutta että mitä siellä on niin se varmaan selviää koo. Se on pinnassa tommonen aivan mikä? Otapa haavi valmiiksi siellä. Oh. Mikä tämä on? Iso hauki! Kiitti vinkistä! Oi säätteripojat! Teillekin vähän jännitys. Menkää tuonne, siellä oli hyvää tuikka. Oli pintava hauki. Siis sinänsä koko pysyy samana kuin eilen, mutta kalalaji vaan vaihtui. Ihan luokilava. Täällä on pojat 1 kalapintoa, tulkaa heittämään. No niin, alkoi se kalaa tarttumaan. Saatiin näitä taimenia tänne rannalle asti, mutta todellisuushan on kuitenkin tämä, että ei tällä ihan vielä koko porukkaan ruokita. Alku on alku. Ensimmäinen punalihanen kuitenkin vihdoin ylhäällä asti. Joo. Näköjään sieltä löytyy pienempiäkin taimenia seasta. Joo. Nyt on siis 2 taimenta käynyt siiman päässä ja koko ero on aika valtava, mutta
Jospa se tästä vähän aktivoituisi nyt sitten pikkuhiljaa. Ja nyt jaksettiin Karrin kanssa olla aika pitkään jo, että alkoi viimeiset askeleet vähän jo hoippumaan, kun kävelin tästä Joo, nyt pitää päästä leiriin. Mutta oli kyllä tosi kaunis ilta. Aivan mahtava auringonlasku. Ja jos sitä aina kerran vuoteen jaksaa näin pitkään valvoa, niin se on hyvä. No. Avupalaksi Topille. sitten Potlojo. Potlojo ja ketartoiho ja muuta tuhisemaan. Tervetuloa reissun, onko 4. aamu? Tai 4. päivä ainakin. Ja on kyllä historian valkolihasin fisketuur. Vois luulla, että meillä paistuu kanafilettä, mutta se on haukea, minkä Mikael tossa kerkesi aamulla onkia. Tänään on tiedossa ukkoskuuro tuossa iltapäivällä ja todennäköisesti odotellaan tässä leirissä siihen asti, että se tulee ja lähdetään vasta sen jälkeen sitten mahdollisesti jonnekin pidemmälle, jos vielä virtaa riittää, mutta muuten tämmönen vähän välipäivän tyyppi. Nämä alkaa olla valmiin. Tuo on oikein ukkoskuurma. Jos jotain on vuosien varrella oppinut, niin sen, että kalastusvaelluksen hienous piilee paljon muussakin kuin kalan saaliissa. Oikeastaan se tärkein osa tarinaa on usein juuri se kaikki muu, se mikä tapahtuu kalatärppien välissä. Mutta kyllä se tietynlainen odottava tunne alkoi meidänkin porukassa olla aistittavissa, kun punalihaiset pysyi piilossa vielä 4. päivänä. Retkiseurojen tunnelmaa veti miettelijäksi myös Samuelin kotopuolesta tullut yllättävä tieto, minkä vuoksi Samuel joutui lähtemään yksin paluumatkalle jo tässä vaiheessa. Onneksi lopulta mistään vakavammasta ei ollut kyse. Mukavana vastapainona Teppo, joka ei siis ehtinyt reissuun taloremontin vuoksi, ilmoitti aikovansa polkaista paikalle vielä pariksi viimeiseksi yöksi. Teppo uhosi, että se aika riittää hyvin siihen, että hän koukuttaa joko sen ison taimenen, jota me ei oltu saatu haaviin asti, tai kilon ahvenen, tai molemmat. Tervetuloa aloittelemaan reissun 5. päivää. Ja tänään on isot panokset, koska Teppo saapuu paikalle illalla ja se on uhonnut, että se saa sen taimenen, jos ei me kerätä ennen sitä saada. Eli tänään täytyy se taimen saada. Tai Karrihan on ensimmäisen taimenen saada, mutta semmoisen taimenen, jota voi taimeneksi kutsua. No. Suunta on tuonne suuntaan ja kohde on joki tällä kertaa. Nyt kun kävellään tällaista suoryteikköä, niin hötökkää taas riittää. Katsotaan pääsenkö kameran kanssa yli tästä. Siellä se näkyy. Se oli sen Kohdejoki. Joo. Täällä on aika jakautunut.
Aivan mielettömän hienoja paikkoja. En oo tosiaan itse heittänyt vielä heittoakaan. Pakko vähän pohjalle kuvailla. Ei sitten malta enää siinä vaiheessa, kun on vapaa kädessä. Joku sieltä nappasi, ei vielä tiedetä. Tuleeko vähän pintaa? Aa, Ei tuu vetämällä rantaa. mulla on sitten tuolla se, näin on se johonkin ilmasatosiima. Mikä? Taimen on. Taimen on. Taimen! Ai, kyllä mä pelkäsin sitä haukia. On vähän erika hauki. Aa. Onkohan hankala Onko jossain? muutta haukka? Voi muuten olla. Nyt tässä on niinku monta asiaa. Tämä jokeihin ja muutta haukka. Niin, pitäisi kaivaa kiikarit selästä. Onko muutta haukka? Nyt varoa. Kokeile vaan vettä. Yes! Kyllä! No niin, ja sitten kolokkaus. Come on, hyvä Topi! Peli auki vihdoin! Ei siihen mennyt kuin 5 päivää. On ollut tiukassa tällä reissulla. Kannatti kävellä tänne pidemmän matkan päähän tälle joelle. Aika pian ensimmäinen taimen kiinni. Siinä se nyt on. Reissun ensimmäinen kunnon taimen vähän kerkesi koppuroitua ennen kuin pääsin kuvaamaan. Ja vain. Tultiin tähän joen puolelle ja heitin tätä möyreungenia tuohon suvantoon, niin sieltä se vain tarras. Pikku pelko oli, että onko hauki, mutta ei ollut tällä kertaa. On niin tumma kala, tai en tiedä kerkesikö tummaa, mutta ei ihme, jos vähän hauelta näytti. Niin. Siinä kerkesi Mikael muutama hauen ottaa. Ja hyvä, että joku taimenkin sieltä seasta. Tää on kyllä tälle reissulle tärkeä kala. On. Ja saadaan myös punalihanen lounas. Ei että. Rantakalaa, rantakalaa. Liian pieni pannu. Pieni pannu, mutta laitetaan toinen vielä siihen. Niin. Näyttää vähän, että olisi kalaa lounaksi. Karri, mitäs meillä tänään valmistuu? Tänään meillä valmistuu, voipi kohta sanoa, että erämaa taimenta. Ja tuoreusasteen näkee tästä kuvasta, eli tämmönen nahkeaisen muotoinen file, joka paljastuu kuitenkin taimeneksi, niin vetäisee mutkalle, kun on tuossa ehkä 10 minuuttia, että se onnistuu kalaa. Oliko suola missä? Kätevä, kun nämä taimenet tarjoillaan tällaisilta sopivilta tarjoilualustoilta. Ai mitä Topi? Se on just näin. Mittatilaus taimenta. Hyvä. Täältä oikein tulee semmonen joku tuonne märkä pala, niin ai et. Märkä suolainen ja jauha. Siihen on kaikki kiteytynyt. Siinä on korppua, että märkää sisään. No se hauen jälkeen kummasti maistuu. Märkä koitti. Ei oo kyllä hirveän pahaa. Tiedätkö, ei oo mitään ruokaa. Eikö mitään? Ei mitään. Ei mitään. Ei. Ai poromies. Niin.
Äskeä täällä. Äskeä täällä. Ei ollut ensimmäinen itikka, joka meni kurkkuun. Aika hankalat maastot täällä. Paljon ötökkää. Ja koskien välit on pitkät. Jos haluaa aina seuraavalle pienemmälle koskelle, niin saa kävellä aika paljon. Tässä näyttää olevan joku pieni. Pitää varovasti tähän kokea. Aika haualta haiskahtavia paikkoja. Mikael siellä väijyy pintovia kaloja. Eikä se ihan älyttömästi ötökkää pinnassa, mutta jonkun verran kuitenkin sen verran, että niille syömistä näköjään löytyy. Varmaan ovat aika valikoivia. Opa tuolla pinto. Ja pinto komeasti. Ota vai mitä? Joo, ei mennyt ristiin. Ei. Näitkö sen pintomisen tuossa? Joo. Ja. Et siellä on kala kiinni Mikaelilla. Toivottavasti näin väärin, mutta todennäköinen hauki. Mitä ihmettä, perhoakissa saa hauen. Hauen nymfikalastusta. Hieno tärppi oli. Ollaanko me haukimestoilla? Kyllä heittää virveli. Nyt kävi. Nyt on Mikaelilla taimen. Heti kun vaihtoi ungeniin, niin alkoi kuule pokaa kalaa tarttumaan. Täällähän on ojia. Näitkö jo? Tuolla se on reunalla, mun pitäisi saada sen verran pintaa, että saa sen tänne ruohon päälle. Ai kun näkyy iso pyrstö. Ei oo pieni kala muuten. Eipäs innostuta vielä. Ei sitä tiedä. Voisi olla taimen. Hauki taitaa olla. Mikaelilla on haukimode päällä. Taimen! Taimen! Ai. Vaihtuu noinkin päin joskus. Nyt saa innostua! Tänne jos saat vettää, niin... Ja siellä! Yes! Kerrankin vaihtuu hauesta taimeneksi. Hyvä Mikael! Mä luotin mun haukimodeen, mut hieno olla väärässä. Tossa voi olla ihan mielellään väärässä. Mahtava kala. Ei vitsi, mä olin ihan näkevinäni haukon. Oi että, mahtavaa. Upea kala. Häh? Se onkin jännä nähdä, kun tässä on aika paljon perhoa heitetty ja sitten uistimiakin ihan hyvinkin paljon. Joo. Vähän erilaisiakin, niin Joo. että mihin otti. Joskus se teet. Tuommoinen. Mitä väriä tässä nyt ei olisi? Ei ole ainakaan oranssi. Unionin poka. Ai. Nyt on sen näköinen mies, että on saanut vähän haukien jälkeen ja menetettyjen taimenten jälkeen palsamia haavoille. Oi, kyllä. Suumessingillä. Tuo kotia Topi näytti esimerkkiä. Mä seurasin perässä. Nätti kala, hä? Paista hutammako. Hujautama paista. Tää mennät siinä laittaa. Häp. Laitat siinä. Laitaanko gluteenittomiin korppujauhoihin taimen? No joo, kyllä hyvä. Tänään on tullut aika isot kilometrit ja vielä on matkaa leiriin.
Ja osa aika rankkaa tuollaista ryteikkörantaa. Mutta käydään kokeilemassa tässä matkalla vielä tätä järvihommaa. Nyt aukeaa järvimeen edessä. Katsotaan saataisiko vielä jotain. Ja nyt se kilonen ahven mullekin. Voi tulla taimenkin. Mä oon saanut nyt aika monta viime vuosina tohon 8,5 ja kilon väliin, mutta kilo karttaa. Oi, aika iso. Aika isokin hauki. Tässäkin oli kytiksellä hauki. Pitäisikö heittää oikein pikku jikillä? Ei haittaa, se olisi hauki. Tuolla on 5 grammaa. Mitä haaveneeko sä koet? Niin. Ei mä noita haukkia mielellä. Ui, sieltä se tuli. Olin lähes pois ja sanoin, että vika heitto. Joo, heti otti kun laitoin jikin. On kyllä jytky, jos on ahven. Mutta katsotaan nyt. Kyllä se varmaan on ahven. Ahvenhan se on. Mitä jytkyjä. Nyt voisi ottaa kyllä haavillakin. Tätä ei halua menettää. Yes! Mikä ahven paikka. Älyttömiä ahvenia. Mä otan tän. Jikikin säili vielä äijänä. Otetaan kalalle paino, katsotaan pääseekö meikäläinenkin tällä reissulla kilo kerrallaan. 1 kilonen löytyy mun historiasta, mutta erämaasta sellaista ei oo saatu vielä. Katsotaan mitä näyttää. Onko tasan kilo? Mulla oli äkki. Tarkoittaako? Kyllä se kilo on. Tasan kilo. Sopiva. Ulautti meikäläinenkin. Uskomaton paikka. Uskomattoman hienoja ahvenia. Tätä muistellaan tätä paikkaa. Tuohon Crush-Itin Kikmanin jikiin. Wow. Ahvenmies nauttii kyllä. Muutama kaveri on seurannut tässä meidän paluumatkaa. Tuossa voi katsoa. Eikö oli toinenkin? Mutta tuolla näkyy teltan vieressä niin semmonen huopanen vesimeloni. Näyttää kovin tutulta. Terve! Ainoa asia mikä mua jännittää on se, että onko Teppo jo saanut sen ison taimenen. Onko Teppo saanut leirimörön? Arvaa mitä sen Paija saa muuta. Ananaksi. Mahtavaa. Niin surettavaa kyllä ananassa pisketyrillä, niin nyt on taas. Ai, mukava nähdä. Aika urhona sä painoit tänne. On vielä voimaa. Me ollaan kaivattu. Toi on ollut se mikä on puuttunut tästä porukasta. Oota vain kohta painitaan. Saitteko kalaa? Niin Teppo löytyi nukkumasta sun makuupussista. Ja hei, kehut sulle, se oli kuulemma vähiten paha haju. Ai vähintään. Ei. Kaikkien omat niin kävi uimessa sitten.
vapaassa tilassa. Twixiä. Mutta saa. Tunnistatko? Mitä ihmettä löysit sä ton? Löysin. Mitä ihmettä? Mikä todennäköisyys? Semmonen, että me lykkäsin pyörää ylämäessä, ajoin sen päältä ja sitten vielä peruutin takaisin sen päältä. No en peruuttanut. Ajoin sen päältä tai työnsin päältä ja sitten katsoin, että jaa, onko Samueli. Sitten me testasin, että onko se Samueli sillä, että me piirsin näin tuohon maahan se kestimme, että on se Samueli, mutta se olikin sun. Aivan mahtavaa, ei tarvitse lähteä tilaamaan. Tää tosiaan tippuu matkalla jonnekin. Aikamoinen tuuri, tätä ei nimittäin helposti pongaa. Se on huikea tuuri, kun me katsoin, mä arvasin heti, että se on teidän kyllä. Mulla on huomenna mahdollisuus heittää perhoa vielä. Kiitos paljon. Mä suolaavan juon. Viimeistä täyttä kalastuspäivää tällä fisketuurilla ollaan aloitettu ja oli aika raikas tossa, kun olin jättänyt kamat eilen tai tämän paidan kuivumaan ulos ja yllättäen yöllä satokin aika paljon. Ja aamullakin vähän satoi ja sitten kun lähdettiin liikkeelle, niin piti kuitenkin tää paita ottaa mukaan. Oli aika raikas startti, mutta nythän kun tässä on päästy vähän kävelemään ja hiki alkaa nousta, niin nythän tää mukavasti on viilentää. Kohteena on uusi järvi pikkasen eri suunnassa kuin toi edellispäivän kohteet ja kohta Kohdejärvi häämöttää jo edessäpäin. Mitä melonipää? Meinasitkö vielä taimen? Joo, me huuan kohtaa pääsettelillä valmiin. Saako kuitenkin kameran laskea? Jatkuva rekki. Selvä. Tää on nyt vähän surullinen tää näkymä, mikä meitä odotti täällä, nimittäin siis tultiin jostain tuolta käveltiin ja tultiin tohon rantaan, niin tää on ihan tämmöstä heinikkoa. Melkein koko järvi. Kierrettiin tältä puolelta, että päästäis vähän heittämään parempaa, mutta ei täälläkään nyt hirveän paljon paremmalta näytä. Tosi matalalla vesiä tällaista heinikkoista. Vähän surullinen homma. Toivon mukaan nyt päästään tässä kuitenkin jostain kohtaa kalastamaankin. Jospa joku kalakin löydettäisiin. Mikael ja Karri kiertää tuolta vastarantaa ja Tepolla itse asiassa taitaa just olla kala Backcraftissa. Toivon mukaan. Joo! No, mäpä juoksen kuvaan. Nyt on jotain kuulu Tepolta. Jaa, hauki vai? Hauki. Oliko sun reissun ensimmäinen kala? Oli. Miltä tuntuu? Kyllä, nämä hauet on. Sitähän varten tänne pyörät. Hauenpyynti tuntuu hyvältä. Kalastetaan ne paikat, mitä tästä nyt pystyy kalastamaan ilman heinikkoita, niin sitten lähdetään, jos ei mitään tule. Vapaalla oli ne suonikohjupihet. Aika hyvin vapaa taippuu. No siinä on jo. Oliko have? Ihan mieletön paikka. Topi
Tähän vähän sattumalta jäi heittämään ja ei näköjään olleet ainoat kalat, mitkä ne sai. Uskomattoman hienoja ahvenia. Vaikka tää käydään niin suhteellisen nopea väsytys. Oikea paikka. Jos sua muuten kiinnostaa suunnitella kalastusvaellus pohjoisen erämaavesille, niin kannattaa hyödyntää tänä vuonna julkaistua kattavaa opasta, joka käsittelee Lapissa kalastamista ja vaeltamista. Opas sisältää 3 videota, jotka voi katsoa tältä YouTube-kanavalta, ja yli 20 artikkelia kattavan nettioppaan. Ollaan laadittu tää opas yhdessä Juhon kanssa, ja sisällöt on siis hyödynnettävissä täysin maksutta. Koko opaskokonaisuuden löydät Vapaa-ajalla sivuilta ja helpoiten sinne pääsee pikalinkillä kalastusvaellus.fi. Toivottavasti näistä on paljon apua vaelluksen suunnittelussa. Mutta sitten takaisin Finnmarkin erämaahan. Me muut oltiin jo tässä vaiheessa iltaa luovutettu kalastuksen suhteen ja palattu takaisin leiriin, mutta Juho ja Topi jäi vielä odottelemaan rantaan Teppoa. Teppohan oli tosiaan sanonut kalastavansa tänään niin pitkään, että saa sen paremman taimenen tai kiloahvenen. Katsotaan pääseekö Teppo tänään nukkumaan ollenkaan. Teppo on tuolla järvellä nyt kiertänyt raftin kanssa ja me ollaan täällä vaikeroitu, että milloin se tulee takaisin, että päästään mekin lähtemään tästä näin. Viimeisen seilaa tänne päin. Katse on kyllä haavissa koko ajan. Melo vai? Ja kurkkii sinne haaviin vai? Pelkkää haavin kahtomaan. No niin. Tippipolokin eilen 40 kilsaa pyörällä ja sitten on täällä jo toista järviä kiertämässä raftilla päiväressu. On se sälli. Sä huutelit sieltä jo kaukaa, että tämä ei ole haukia nähnytkään, niin odotukset on nyt korkealla. Kumpi sieltä, onko se ahave? Tämmönen ahveni. Tää on kyllä koomista, kun on nähnyt tässä pari viime päivän aikana kilo ahvenia niin useamman. Niin. Tuo. Nyt on reissu jo sen verran pitkällä, että on saanut vähän käsitystä siitä, miten noi uudet värit toimii, ja moni noista viehemalleista oli meille jo entuudestaan tuttuja, mutta joitain uusia väriä saatiin tälle retkelle matkaan, niin mä ajattelin tässä pikaisesti käydä läpi. No, tähän on tätä viehearsenaalia koottu vähän eri malleista, muutamia eri värejä esimerkiksi. Ja semmoinen, mikä on hyvä tähän alkuun sanoa, niin se voi ehkä hämmentää, mutta Rapalan alla, eli tarkemmin Rapala VMCn alla on myös esimerkiksi Blue Foxin lipat ja Mööresillat ja myös sitten esimerkiksi Suffixin siimat. Eli ne kaikki kuuluu tähän samaan settiin, ja meillä on tosiaan Rapala kautta Rapala VMC ollut tällä reissulla yhteistyökumppanina. Mutta jos lähdetään täältä vasemmalta eteenpäin, niin täällä on ensinnäkin pari rippingräppiä. Tällä reissullahan ahvenkalastus on ollut aika olennaisessa osassa, ja rippingrap on erityisen kova ahvenviehe, mutta toimii hyvin myös taimenelle. Sitten seuraavaksi nämä Team Escot Rapalan legendaariset vaaput, ja tämä tumma väri oli nimenomaan se, johon Mikaelin ja Karrin uistelulla tarrasi se jäätävän kokoinen taimen. Sitten täällä on Rapalan Countdown Elitejä, eli erinomaisia heittovaappuja. Silloin varsinkin kun ei tuule, niin mä heitin näitä aika paljon itse. Tällä reissulla ei tullut taimenen puolesta osumia oikein mihinkään vieheisiin, kun oli taimen niin kitsaalla syönnillä, mutta ahvenia taisi tulla aika hyvin ainakin näillä pienillä malleilla. Sitten siellä on ylhäällä popperi Skitterpop Elite. Itse tykkään pintaviehellä tosi paljon kalastaa, ja täällä oli jotain matalia paikkoja, joissa se on sitten myös hyvä, kun se tulee helposti sieltä jäämättä kiinni, ja tärpit on aina näyttäviä pintavieheissä. Sitten siirrytään lippaosastolle, eli siellä on Blue Foxin lippoja, Vibraxin lippoja ja Super Vibrax lippoja. Tällä reissulla ei taidettu ihan hirveästi ylipäänsä lippoja käyttää. Lipathan on erinomaisia yleisvieheitä niin kuin taimenelle ja harjukselle ja myös ahvenelle tässä tapauksessa, mutta tällä reissulla lippojen heittäminen jäi vähän pienempään rooliin.
Ja sitten tämän reissun ehkä kovimmat tehopelit eli Möre-Ungenit löytyy tästä. Siinä on muutama uutuusväri, muistaakseni nämä kaikki 3 oli uutuusvärejä ja 1 vanha. Ja sitten täällä on aiemmiltakin reissuilta hyvin tuttuja Möre-siltoja, mutta tällä reissulle saatiin tosiaan molempiin kokoihin mukavasti eri värejä testiin. Eli tässä on tämmöinen legendaarinen vanha ja sitten näitä Revantyli-värejä. Muistaakseni ne sillä nimellä kulkee ja viimeisenä sitten muutama jiki eli Hapalan Crush-City-sarjan Kickman ja sitten Stingman eli pelkästään tuollainen puikkopyrstönen. Sitten muutama sana vielä siimoista, eli yleisesti meillä on käytössä ollut useimmiten kuitusiimat, joissa ehkä noin suurin piirtein paksuudessa 0,13-0,12, jonka päässä on sitten fluorokarpan tapsi. Eli täällä kun on haukia, niin sen idea on ennen kaikkea suojata hauilta, mutta toinen tärkeä tehtävä on ihan missä muualla vaakin on se, että näissä Lapin vesissä on usein teräviä kiviä pohjassa, niin se suojaa tosi hyvin tuota kuitusiimaa sitten, ettei tule semmoisia kulumia ja napsahda heitossa siimat poikki. Ja se mikä oli uutuus tällä reissulla, niin Juholla ainakin oli käytössä tämä monofiilisiima, eli Sufixin nopeasti uppoava monofiilisiima. Eli jos tykkäät mieluummin kalastaa monofiilisiimalla tai muuten testailla vähän uutta, niin tuossa on erinomainen vaihtoehto Lapin vesille. Siinäkin käytettiin kyllä sitten fluorokarpan tapsia päässä. No niin, nyt ollaan leirissä. Teppo on puhunut tauotta vitsiä ja aina kilometrin välein kattonut ahventa, että on tämä kiloinen. Jos ei se ole kiloinen, niin sitten Teppo joutuu lähteä vielä. Älä kato sitten itse. Jos on kiloinen, niin me vedän ripaskaa saappaat jalassa. Tässä näette ahvenen poikkileikkaus. Ei prodeeraus, vaan preparointityöskentely. Niin se vain nasahti Tepollakin kilo rikki. Tarinan mukaan. Tavoitteeseen päästiin tuonne kilo ahvenen. Tepon tiivistetty fisketour. Koko viikko 2 päivään. Eikä oli vanhaa haukikuninkaan viittaa ja sitten tuli se 1 ahvenen. Hauvon ehkä oikein tippi tuosta harteilta. Annako sen pannut Teppo? Viimeisen illan letut paistuu ja viimeisen illan tunnelmaa, vaikka teoriassa tämä voi olla toka viimeinen ilta, koska katsotaan nyt huomenna minkälainen pyöräilyinto meillä on, että jaksetaanko suorilta autolle vai pidetäänkö 1 väliyö, mutta se on joka tapauksessa jossain reitin varrella, niin se ei sellainen varsinainen vaellus tai tämmönen fisketuryö ehkä enää ole. Niinpä. Mikä fiilis tässä vaiheessa reissu? Hyvä. Semmoinen aika kylläinen sekä ruuasta että kokemuksista, että jos miettii niinkä näitä päiviä, niin on ollut kyllä huippukesäpäiviä tunturissa. Ihan ei ole saavutettu ehkä kaikkea sitä, mitä unelmoitiin, mutta sekin on toisaalta ihan kiinnostavaa, että ei sitä erämaata niin vain ohjailla. Ei. Meillä oli semmoinen varovainen tavoite tänne tullessa, että jos löydettäisiin niin kuin vähän tavallista, niin kuin meidän reissua tavallista isompia taimenia ja löydettäisiin kilonen ahven. Kilonen ahven löydettiin ja löydettiin monta sellaista. Kyllä. Se isokin taimen löydettiin, mutta ei saatu sitä. Mutta sen sijaan ne pari, muutama mitä saatiin, niin ne oli kyllä hyviä Oli. kaloja myös, että ei sinänsä valittamista. Mutta sinänsä erikoinen fisketuur, että osa porukasta, ehkä jopa suurin osa porukasta ei saanut taimenta tällä reissulla. Joo, se on totta muuten. Ahven painote. Joo, kyllä. Ja haukea saatiin kyllä niin paljon kuin jäi. Joo, hauki on kyllä tehnyt edelleen vahvaa invaasiota tänne pohjoisen tuntureille. Hauki se menestyy. Joo, ahve ja hauki kestää noin lämpenevät vedet ja muut vähän paremmin tämmöisissä keleissä, kun on kerännyt vedet vähän lämmötä. Kyllä. Mutta siihen näiden mun mielestä aika hienosti kyllä
kyllä mä tykkään tosta ison ahvenen tärpistä. Se on mun mielestä mahtava. On se komea kala kyllä. Harvoin näkee noin isoja ahvenia. Jep. Niin kuin sanoit aikaisemmin, niin ne värit on aika upeat. Jep, kyllä. Punaiset evät Kontrastit. hohtaa. Sillä erilaisena tää reissu jää mieleen, mutta ei huonolla tavalla. Ei todella. Katsotaan missä ollaan seuraavan kerran. Mutta huomenna tosiaan kyllä vielä pyöräillään. Ja sitten varmaan tänään kalastetaan. Tepollahan on kalakiima huipussa ja kyllä mullakin on semmonen tunne, että kyllä pitää yrittää, saataisiko me tästä Leirijärvestä se Kyllä. taimen. Joo. Hoitakaa te kalat, mä hoidan läpi. Juu, se sopii hyvin. Täällä kun ammutaan viimeisen illan ottipelejä. Joo. Kuka lähtee raftille? Tupla räfti Karrin kanssa. Ai. Näin alkuun kyllä sekin päästä räftäämään sitten tässä hommassa. Mitäs Tepola mieli siiman päähän laittaa? Aika hyvän näköistä. Kireitä pojat! Nyt on Teppo Sankarin viittaa tarjolla. Otetaan vastaan. Mites rättipojilla? No meillä semmonen 3 kilon kala, mutta kun ei jaksa enää vileoja, niin jätin mä pois. Joo. Ei tullut mitään. Ei mitään. Tärpin. Vaikea on järvi. Kauhea auki. Sitten unihommi. Niinkö Teppo? Uhoset tähän yöhön asti ja nyt jo nukkumaan. Kilon ahven vattassa lämmittää niin kovasti, että se on niin, että silmät kiinni. Tuliko tärpissä se? 455 oli. Kasvaa eka punnituksella ja se munkin hauki 7,8. Karri, Nukkumaan lopputuomio meidän Leirijärvestä. Hieno järvi. Isoja kaloja täällä. Mutta tämä pitää ihmisen... Nyt on Tepola tulla kiinni. Ja tuli ylös. Paras saalis tänään. Oliko 3-renkainen? Lelirenkainen. Laatupeli. Pituus 180. Niin, hieno järvi ja hienoja isoja kaloja täällä uiskentelee. Paljon haukia. Todistusti 2 taimenta. Mutta tällä kertaa tämä järvi vei voiton. Mutta toisaalta ihan semmonen hyvä fiilis siitä, että ei kaikkea voi vaan saada. Se pitää ihmisen nöyrällä paikalla. Ja jos se kaikki vain onnistuisi, niin en tiedä, olisiko tämä sitten loppuviimein niin kutkuttavaa. Näin se on. Ja jos joku tälle järvelle joskus eksyy, niin kiinnostaa tietää, että saakohan täältä kalaa. Kerkkuja kotiin. Tää kuulemma sensuroitu päivärinta. Enää iso kala. En kerro miten tähän tilanteeseen on päädytty, mutta vain Teppo-jutut. Unohtu kahluuhot auki. Teppo, oot lähtenyt. Kauhea. Kyllä tuo vielä hajuaa tuo. Autolla ollaan. Mikael, näytäpä vähän selkeä. Ja tässä on Mikaelin rinkka. Oli vähän rapanen paluumatka. Niitä vähän pyörii täällä koko ajan.